Jes, huomenta. Taas ollaan pyöräilemässä. Ei tälläkään kertaa ylläksellä, vaan ollaan Japanissa. Tokushimassa. Kurkataan ikkunasta. Semmonen kaupunki, aamu on herännyt. Kello on jotain 8 nurkilla. On käynyt jo aamupalalla poikkeuksellista. Meikäläiselle uni ei ole oikein tullut vielä, että on vähän niinku haasteita sen kanssa, mutta muuten ihan jees. Viime yönähän mulla oli semmonen ongelma, että mä ensin tietysti tultiin myöhään tänne, kun myöhästyttiin siitä lautasta ja sitten tippui mikrofoni jonnekin tienposkeen ja lopulta se sieltä sitten vielä tuurilla löydettiin ja sitten tultiin tänne hotelliin ja täällä hotellin katossa on tommonen lamppu. Ja mullehan ei käynyt siis eilen, Vesa mulle sitten aamulla kertoi, olisi pitänyt sille soittaa, niin että kaukosäädin, millä saa lampun pois päältä. Ja minähän en tätä kaukosäädintä bongannut eilen, kun mulla oli niin paljon kaikkia latauksessa kampetta, niin mulla oli sitten niinku valot sitten oli päällä noin niin kuin alkuyön kokonaan, koska mun piti saada, jos meni ottamaan tuolta portin pois, että sai tämän valon sammumaan, niin sitten lähti pistoreiseitäkin virrat pois, eli ei saanut fillaria ladattua. Ja toisin kuin väitettiin, niin tänne saa tuoda fillarin hotellihuoneeseen. En tiedä, tapahtuuko näin muissa hotelleissa, mutta tässä hotellissa, mikä on meidän ensimmäinen fillarointihotelli, niin ensimmäisenä ehdotti, että haluatteko ottaa fillarin huoneeseen, ja no mehän haluttiin. Kohta lähdetään pyöräilemään, katsotaan milloin se kohta on, mutta teidän videolla se on varmaan melko kohta. Arigatou gozaimashita. Arigatou. Mukava lähteä hotellista. Pyörät sai olla pirtissä ja sitten tässä taas Tokushimasta pitäisi lähteä ankarasti jatkamaan. Ei mitään hajua, että minne, mutta lähdetään niinku tietä eteenpäin. No niin, sieltä tuli selkeät ohjeet Miossi on ehkä, mutta voi olla, että lopetetaan jo huomattavasti paljon aikaisemmin. Että mennään fiiliksen mukaan. Joo, Tokushimasta lähdetään. Hotelliyö on takana ja mulla on nyt niinku vajaa 8 tuntia yhteensä 3 päivää unta, että ja Vesalla yhtä huonosti lähestulkoon, niin saattaa nyt olla, että ei nyt ihan kauhean valtavan pitkälle mennä tänään, mutta katsotaan kuinka käy. Mä huitasen eilen, niin takapuoli on vain hieman hellä olettaen. Se on aika hyvä saavutus siihen nähdä, että en ole elässäni koskaan ajanut vajaata 80 kilometriä päivässä pyörällä. Nyt näkyy, kun menee tätä laatikon näköistä autoa ohi. Näitä on täällä paljon. Mutta kun katsoo tuolla Osakassa niiden parkkipaikkoja, niin ei ihmetytä, että se on optimoitu kaikki tila, mikä voi vain olla, niin sit niistä on tullut ton näköisiä. Ja oli jonnin joutavia loivennuksia ja kulmia autoissa, niin kuin on Suomessa. Kyllä. Ne on kantti kertaa kantti ja piste. Kyllä. Mutta ne ei taidakaan ajella kovin pitkiä matkoja näillä loovilla. Ei, kun tää on tuntunut tämä meidän pyöräretki, niin on aiheuttanut kovin kummastusta paikallisissa. Että vaikka ne pyöräilee täällä todella paljon, niin kuin koko ajan fillaria kulkee, niin ne kulkee ilmeisen lyhyitä matkoja. Suomessa kaikki oli hämmästyneitä, japanilaiset on ollut tyrmistyneitä. Ehkä varsinkin meidän kohdalla jotenkin erityisesti. Niin kuin ei näytä pyöräilijöiltä. Tällä ruumiin rakenteella niin on japanilainen varmaan melko laista. Ja ajattelin kyselevät, että onko paikkakunnalla sumoturnaus. Nyt me mentiin väärään. Täytyy... Mitä? Mentiin väärään. Tehdään nuukkari. Tästä mennään tonne vasemmalle. Aha, joo, tonne ei saa mennä. Täytyy mennä tänne. Nyt mennään kyllä ihan väärään suuntaan. Täs nyt sanoo? No, mennään tätä pitkin, niin katsotaan. Kyllä me tästä päästään tohon sille, mihinkä pitäisi päästä. Jaha, roska. Kuski on siinä. Sitten pitäisi päästä oikealle, mutta tossahan on pyörätie, että
Eihän tässä ole ongelma, sille vain. Joo, toi oli toi koko edellinen video kaupunkialueella ajoa ja niin se alkoi tämäkin aamu, mutta tänään pitäisi päästä nyt sitten vähän tonne maaseudullekin. Toihan nyt oli toi Osakan nyt vähän isompi kylä. Se nyt vähän riippuu mistä sitä kyselee, niin joko Japanin toiseksi tai kolmanneksi suurin kaupunki. Et on sitä sakkia siellä aika paljon ja aika laajalle leviää. Tää on nyt sitten tämä Tokushima, missä nyt ollaan, niin tää on aika paljon pienempi. 2 kilometriä tultu, että 2,3, ettei nyt vielä paljon mitään. Niin, ollaan vielä tiukasti kaupungissa, mutta kyllä tässä nyt niinku vähän jo alkaa vähän niinku pikkasen niinku alkaa harvene, ettei olla enää missään keskustassa. Täällä aamulla paisto hienosti aurinko. Aamuun se on nytkin 9.18, mutta se meni jo pilveen. Eli tuossa 6 aikaan, kun oltaisiin lähdetty, niin oltaisiin saatu lähteä auringonpaisteessa, mutta nyt meni taas tälleen niin kuin eilenkin, että pilvisiksi. Toivotaan, että tää tästä vähän vielä kirkastuu. Ja nyt me mentiin ohi taas. Nyt nyt kääntyä jostain tosta jo vähän aikaisemmin. Edellisestä. Mennään tosta yli ja takaisinpäin. Ei pitäisi. No niin, siinä onkin vihreä meille. Kun mulla on nyt tässä nyt äänet jotenkin hiljaisella, kun tää ei aiheuta mulle havaintoja. Jossakin vaiheessa kun pysähdytään, niin pitää kaivaa tuosta, saisiko ton kartan pyörimään niin että se näyttäisi menosuuntaa. Joo. On meidän aina ärsyttävää, kun se näyttää johonkin muuhun suuntaan. Pitää aina miettiä, että se näyttää vasemmalle, mutta pitääkin kääntyä oikealle. Jaha, nyt me mentiin taas väärään. Kylläpäs me ollaan nyt hyviä menemään väärään. Pitää ottaa jostakin oikealle. Pitää ottaa isommaksi toi kartta. Niin. Tosta sillan yli mennään sitten tuolle toiselle puolelle. Ja mä olen kattonut, että saatais taas tommonen radan ylitys tähänkin matkalle. Niin. Täytyyhän niitä nyt parikymmentä olla tänäkin päivänä. Oikea vasen. Mennään radan yli ja sitten vasemmalle. Kun tää oli muistelen, että tämä joenvarsipätkä, niin että se oli umpikuja. Kun mä yritin siirtää kovasti reittiä siihen, niin se ei onnistunut. Kyllä jos olisi asiansa osaava matkanjohtaja, niin se olisi ohjeistanut, että niin perhovehkeet, varsinkin kahluuhousut olisi pitänyt ottaa matkaan. Näin runsaasti. Sulla on melkein kahluhousut, mutta nehän ei ole vain sitä, ne on vaan sitä vähän aukina sit sitä alapäästä. Niin. Olipa se lyhyt juna. Joo. Tuo kaveri taisi myöhästyä sitäkin. Sillä on perhovehkeet matkassa. Niin, siinä näit. Jos olisi matkanjohtaja osannut hommansa, niin... Mä mietin, että meillä menee sitten ikä ja terveys tässä hommassa, jos ei päästäisi kuin yksi. Oltais oltu vaan niin vakajamassa saakka koko aika sitten, kun olisit ollut siellä pilkkimässä. Näin jälkikäteen harmittaa, että yritettiin vielä ehtiä siihen lauttaan, että jos siinä olisi voinut jäädä kuvaamaan sitä haukkaa. Oikealle. Ja sitten vasemmalle. Ilmeisesti. Ei kun meni taas pieleen, mutta otetaan tuolta. Käännytään ympäri. Tämä on kyllä tänään surkeaa tämä. Tästä just selän taakse. Ei sinne mennyt mitään. Katsotaan. Eikä sinne mene. Tee uukkari. No menee sinne tommonen. No enpä huomannut kyllä. Pikkasen oli huomaamaton risteys. Siinä on joku tommonen ekstrovertimpi on siinä pistänyt talon maalia seinää. Vähän erottuu naapureista. Joo. Täällä ei muuten enää ole missään näkynyt graffiteja, vai oletko huomannut? En. Ei ole joka paikkaa tuherrettu peittoon. Sinne mennään suoraan. Tai joo. Takin kukkasiakin vielä näin marraskuun lopussa täällä kasvaa. Ja sitten on taas hautuumaa.
Se on muuten jännä. On muuten aika pikkainen hautumaa. Suoraan. Eikö ei meidän sitä yli pitänyt mennä? Eikö mentiin taas väärin? Eikö tehdään ukkari ja käännytään tonne. Mennään toista laitaa. Nyt on kyllä suunnistus tänään aamusta näin. Kyllä on luvattoman huono. Kalastuksesta vielä eilen näkyy selvästi kolmekin kalan tuikkia ja merenrannassa pari äijää kalassakin. Kyllä tuollakin jotain on. Purkataan ihan kirkasta vettä, niin näkyykö kaloja? Vai eikö ne on roskia? Ei, on siinä kala. Onhan siinä kala. Kyllä olisi pitänyt matkanjohtajan ohjeesta ottamaan perhovehkeet matkaan. Se luki pienellä präntättynä. No se oli kyllä aika pienellä präntätty, varsinkaan kun me en nähnyt missään mitään pränttiä lähtiessäkään. Eikä... Näkyykö niitä vielä vai katosko ne jo jonne? Tällä hetkellä näin katkerissa tunnelmissa koitamme jatkaa matkaa. Huokaus. Joo. Sitten seurataan vielä ihan sekunti tätä ja sitten käännytään 42 metrin päästä oikealle, eli varmaankin tosta. Oikealle. Oikealle. Tää on jännä, tää on kauhean pitkällä noista liikennevaloista nää. Joo, 10 viivat. metriä risteyksen. Joo. Nyt on tonttimaan hinta laskenut, kun on tämmösiä varaa. Joo, paikallinen pottumaa. Siellä on joku haikara. On kyllä niin kaukana, ettei viitti yrittääkään kuvaa saada. Vasemmalla on sen verran piippuja, että ilmanlaatu ei ole tällä kohdalla ihan kaikkein paras. Joo. Elikkä tuo... Ari katoo. Siinä ne niitä graffitteja katos otti jo seinästä. Täh? Siinä ne pesi graffitteja jo seinästä. Niin varmasti joo. Sitä sen täytyy olla. Ei minua kyllä tämmönen kaupunkipyöräily häiritsee yhtä. Tässä vähän niin kuin näkee. Taas toi sama jätkä tässä kupongissa. Se on laajalle levittänyt. Toinen kuin Paavo Väyrynen pikkupoikana. Joo, se on ehkä paikallinen Paavo Väyrynen. Joo. Saa nähdä, koska tulee ensimmäiset vaalit, että ei Paavo Väyrysen surumieliset silmät kato vaalijulisteesta vastaan. Joo. Ei ole tähän ikään mennessä vielä semmoisia vaaleja ollut. Vähän on ehkä viileämmän tuntunen päivä kuin eilen. Minä on hautuumaa taas keskellä. On. Ne on onko ne sitten silleen jollakin suvulla oma tai jotain, että kun ovat niin pieniä? Aika tarkoin nämä neliöset täällä käyttävät. Kyllä, ei ole hukkaan heitetty. Siinä on sekin pottumaana on kyllä. Ja tuolta mennään taas oikealle tuolta nurkasta. Ei ole sellainen nurtsia leikattavana, enkä ole nähnyt yhtään ajattavaa roholeikkuria missään. Joo. Täältä sitä toisten pihojen poikki. Menikö tää niinku pihaan nyt tää reitti? Mennään jo aika pieneksi näkyy. Joo. Jos minä olisin ollut tekemässä reittiä, kun ei oltais otettu vuokra-auto, niin me oltais oltu ongelmissa. Joku salaatti sitä varmaan on. Tai joku, mikähän on. Tai sitten se on joku juurikas. En tiedä, isot on lehdet. Täällä saattaa olla tietysti semmoisiakin kasveja, mitä en ole niinku tunne. Niin kuin esimerkiksi toi, että se ei välttämättä ole salaatti, mutta mistä sen tietää voi se olla. 9 kilometriä tälle päivälle kasassa ja ollaan päästy vähän niin kuin maaseudulle. Eli se oli joku 6 kilometriä, ehkä 6-7 sitä kaupunkia ja sitten se loppu, sitten se on tämmöstä aika taajaan rakennettua maaseutua. Ja taas olisi kalapaikka. Paljon on täällä näitä nuotioita. Roskia polttaa. Siinä on jotakin kumirenkaita varmaan, kun on noin mustaa savua. Täällä poltetaan roskia yhtä taajaan kuin Äkäslompolossa. Kyllä. Se on kato maaseudun perinne, missä tahansa ollaan, niin ei sitä ilmasta niin huolissaan olla. Oha joo. Joo. No sitten, kumpi se nyt on? Se on varmaan täällä tämä.
Tälleen pitäisi rakentaa aina pyörätiet. Joo. Tämä on viksua. Ei edes näe noita autoja. Sen rekan näkee, mutta muita ei edes havaitti. Pienemmistä autosta ei mennä kuuluakaan mitään. Niin. Siinä oli tommonen istutuskärry. Täytyy katsoa, jos tulee uudestaan, niin täytyy käydä jostakin ottaa kuvaa. Niin mikä? Istutuskärry. Niin se nelipyöräinen. Niin se nelipyöräinen. Joo. 10 kilsaa tultu. Joo. Jaha. Nyt sitten me jatketaan tänne. Päästiin Soratielle. Ensimmäistä kertaa koko reissulla taitaa olla nyt tämmönen Soratiepätkä. Meillä maisemat vaihtuu. Välillä mä näen ihan tämmöstäkin. Yllättäen, kun lähtee pyörän päälle, niin jaksaa polkia, kun vaikka niinku unta ei ole juuri saanut. Että täytyy katsoa, jos toivottavasti tänään jo tulisi. Että yleensä tää on vanhaksi tullut, kun toi jetlaakin ilme. Ei väsymys tule, mutta kun ei vaan tule uni. Että se on niinku, sitä on niin virkeänä siihen aikaan, kun täällä on yö. Ja se on Suomessa vielä, joo mennään suoraan. Niin kuin Suomessa on sitten vielä päivä ja mähän kun semmonen iltavirkku, niin mulla menee sitten aina myöhään. Että ja täälläkin me itse asiassa tänään viime yönä sain samaan aikaan unta kuin Suomessa normaalisti, eli siinä yhden pintaan. Tosi Suomessa menee se vähän myöhempää. Mutta sitten heräsin kyllä vain niin kuin olisin herännyt päiväunilta. Että ei se siinä 1,5 tunnin jälkeen tai mitä 2 tuntia, niin ihan hirveitä. Sillä ei nyt sitten pärjätty. Mutta toistaiseksi vielä jaksaa ja katsotaan sitten, pitääkö joskus pitää sitten pidempää taukoa sitten. Urheilujuoma. Matchia. Maistuu Jaffalle. Suurin piirtein. Aurinko alkoi paistamaan. Möllykkä tuli esille. Joo, hetkellisesti. Näyttää siltä, että ei ole pitkään, mutta jännä, että kun sitä vaikka sitä on nukkunut niin järjettömän vähän, niin kun lähtee tässä pyöräilemään, niin sitä vaan jaksaa. Joo. Mikäs tuolla oikein on savutettu koko tienoon? Joo. Se on täällä nyt maanantai, kun täällä on tämmönen savustuspäivä, kun joka pihassa on joku nuotio. Iso osa on tai niinku tulee vaan puunhajua, mutta sitten on kyllä se yksi poltti kyllä jotakin renkaita varmaan. Siinä oli kyllä niin mustaa. Ei ole tullut kyllä muita pidemmän matkan pyöräilijöitä vielä kohdalle. Eikä ole kyllä oikein länsimaalaisia näkynyt ketään koko aikana. No ei ole kyllä näkynyt. Ei se ihme, että ollaan oltu semmonen nähtävyys. Niin. Ootas, täytyy käydä ottaa kuvaa tosta kyltistä, kun ei Suomessa ton näköisiä tietyökylttejä näe. Ei ne kaverit kyllä näyttänyt ihan noin iloisilta. Tää on kyllä hauska, kun ne aina tekee tähän mangatyyliin kaiken täällä. Niin näkyy olevan, joo. Toikin katsoo, toi ylempikin kyltti on tommonen autolle tehty silmät. Joo. Ja tässä niissä on, ei saa, autot joilla on silmäkin ei saa ajaa näiden tolppien väliin. Täällä on taas Tokka kunnan työntekijöitä. Kyllä. No emme olla vielä paljon mitään noustu, mutta silti on tuntunut ylämättä. No toi vastatuuli. Joo. Siinä on taas hautuumaa. Nämä hautausmaiden sijainnit on kyllä jänniä. Joo. Se on hyvin erilaista kuin meillä. Se alkaa 20 tulla täyteen. Joo, joskus vähän enempi vettä tässä joessa on sen näköiset nämä rannat, että paikoin menee laajempana. Vois nappata vaikka suklaapatukan kohta. Vois kyllä. Melkein. Pidetäänpä tässä pieni paussi. Alkaa tulla nälän tynkä. Oletko se näitä syönyt, näitä proteiinisysteemejä? Mitä? Näitä proteiinisysteemejä. Oletko se Suomesta vai? Eikö täältä? Täältä. Mä söin ne, ne oli ihan suklaapatukoita, vähän huonoja sellaisia. Paikallista maitosuklaata. Nyt. Ai no nää on just tälleen yksittäispakattuja. No on vain.
No, mitä syödään vähän kerrallaan. Ilmeisesti. 84. 97,3 on. No hei, minähän en tätä mene trippiä painamaan ollenkaan, niin sitten nähdään lopuksi, että paljonko tuli ajettua. Maksimi on ollut 40 ja... Joo, 97 kilometriä on tähän mennessä ajettu. Jaa. Siitä se vaan meni. Mä ajattelin, että tulen tähän parkkiin, ettei tarvitse autoja varoa, mutta niin siitä vain meni. Mutta ehkä ne sitten, saako ne mennä sitten jonnekin, en tiedä minne. Sillä oli kapeampi auto. Niin. Mutta ei se saattoi olla myöskin se, että kun sen autolla ei ollut silmiä. Niin on. Se oli kato tommonen, se oli koppiauto ja tossa on keula. Se voi olla se ero. Ei ole mikään ihmettä japanilaista suomasta sukulataustaa. No ei nää suklaa ei ole täällä kyllä kauhean hyvä. Mitä se selittää aina välillä? Se aina näitä kertoo, että milloin nyt 7 kilometrin päästä tehdään tiukka käännös vasempaan. Okei. On tässä joku varautunut johonkin tulvaankin, kun tässä on venheitä. On ja ne ei ole tuolla ihan rannassa. Niin jokiveneitä. Niin, ne on vähän erilaisia täällä. Pikkumaasturit on aika samanlaisia. Se olisi aivan hyvin voinut olla kuule niin Kolarista tai Pellosta tuo Mitsubishi. Samaa ikäluokkaa kuin meikäläinen autokanta. Ei niissä ole edes vapaat telineet. Ne on ottanut talveksi pois ne. Joo. Ja oli otettu mettäautostakin kilvet pois talveksi. Siellä kato jotakin. Otan kyllä tosta nyt, kun siellä on noin kärryt, niin kuvaa. Joo, siellä korjataan näppärä systeemi, siellä korjataan satoa. Joo, se onkin näppärä sille, kun ne saa tuohon suoraan koreihin noin. Joo. Niitä ei tarvitse kantaa. Joo. Alkaahan tällä näkemään jotakin. Se on heti kun tulee tälleen maaseudulle, niin alkaa näkemään jotain mielenkiintoista. Joo. Se on kumma juttu, että tuolla ei tuolla kaupungissa, niin se on sitä yhtä ja samaa. Ja näkee ihmisiä tekemässä töitäkin muutakin kuin myymässä jotain. Ja toimistossa istumassa. Lintuja täällä ei kauhean paljon ole, haikaroita ja tuommoisia on. Mutta entä voikohan siinä olla vuoden aika vaihtelu? Siinä on nyt hauskan näköisiä, kun pellot vaihtaa. Siellä on moneen väristä. Joo. Erilaisia kasviloita. Saattaa lintujen määrä näissäkin pusikoissa olla kesällä vähän erilainen. Kyllä. Ja jokirannassa. Kyllä. Joo, ei ne tähän aikaan vuodessa tule tänne pesimään. No mennään, kun ei ole nötökkää, että tänne jos kesällä tulee, niin pitäisi olla sitten tällaisen mikä paikallinen Japanin aivokuume, mitä hyttyset levittää täällä, niin pitäisi olla rokotukset sitten. Ai jaa. Kato, tuolla on koski. Joo. Tuolla olisi hyvä heittää taimenta tuolla niskalla. Kyllä. Siellä on muuten vähän lintuja. On muuten lintuja. Siihen täytyy varmaan pysähtyä niin katsoa, että saako siitä jonkun kuvan edes jonkunlaisen. Se on varmaan silloin runsaan veden aikaa vähän erinäköinen tämä. Kato, siinä lentää haukkakin. Niin muuten lentää. Niin lentää. Katsotaan. Tästänkö... Kyllä haukka karkkuun lähti. Se näki, että mä otan kameraa esille. Siinä on tommoista pientä vesilintua paljon. Mitä siellä on? Näetkö kiikarilla paremmin? Siellä on haapanoita ja sitten noita nokikanoja enimmäkseen ja sitten on merimetsojakin muutama. Aika montakin. Voiko olisi hyvä koskipaikka perhokalastajalle. Ajattele, sulla menisi mukavasti päivä, kun se kuvailisi, kun me heittelisin sulavia heittoja tuolla
rannassa. Kyllä. Muuten on hyvä tämä meidän reitti, mutta vastatuuli osuu Joo. aika napakasti. Ja se tässä tuntuu tässä pitkässä laaksossa, niin tää suunta on aika selvä, mihinkä se tuuli tulee. Jos se olisi ollut toiseen suuntaan, niin tähän olisi kuule matka mennyt joutusaa. Joo, kyllä se vastusta lisää aika paljon. Tuossa olisi ollut harmaahaikara ja jalohaikara vierekkäin. No niin olis. Kato, ei lähti pois. Harmaahaikara vain jäi. Harmaahaikara jäi. No lähti sekin. No se, joo. Joo. Mä luulen, että voidaan vielä bongata. Heti lämpeni, kun aurinko vähänkin alkoi paistamaan. Joo. Melkoinen vitelikko tuossa vasemmalla. Oh. Siitä ei tekisi mieli mennä lävitte. Joo, jatketaan vaan tätä vartta. Oota, se meni polkimet jumiin. Pyörikö mihinkään suuntaan? No, nousa pois siitä ja nosta ilmaa ja pyörätä sitten. Joo. Niin ei tule semmoista vääntöä sinne. Ei on ketju pois. Ketju päältä pois, niin onkin. Pitäisikö meidän mennä johonkin syrjempään kuin tähän sillalle? Ootko kiinni jossain vai? Se on tuolla välissä. Ai. Mille se tuolta saa? Katsotaan. Tuosta välistä jos vähän työntää tuonne päin. Niin tuolta. Niin. Tuohon väliin se tässä on jollakin. Miten se tonne päässyt? Että. Me otetaan tästä tää kulonmainen jonnekin poikkeen ja se ketju menee muuten rikki, jos tää lähtee sitä väkisin vääntää. Joo. Tässä irti saada, että ne sais sitten. Ei, lähtikö se nyt? Lähti. Joo. Saatiin melkein. Ei ihan vielä. Noin. Nyt saatiin väljyyttä. Ei oo vieläkin. Ottaa vielä jostain kiinni. No niin, nyt alkaa näyttää. Toi vielä jotenkin saadaan tosta ohitte. Miten me se saadaan? Siinä on semmonen. Siinä on kyllä liian ahas paikka. Miten se sinne pääsikin? Me saadaan toi tosta pois. Noin. Hyvä. Nyt se on sieltä pois. Noin. Sitten meidän pitää saada se takaisin sinne. Kasaan. Mites me saadaan tuu poikki tosta. Tuo ketju kokonaan. Niin se työntää niinku sen tapin sieltä pois. Joo. Jonnekin mun pääsipä se käsiä sitten tämän jälkeen. Se voi olla, joo. Kerrankin on näin päin, että sinä oot apupoikana ja Niin. yleensä se on aina toisinpäin. Tuntuuko semmonen ylemmyyden tunne? Kyllä. CLX Vibeseja suosittelen. Paitsi koirien tassuihin, niin tälleen kun katkaisee ketjun ja vaihtaa sen, niin ja mitä siinä nyt muuta teki, otettiin rattaat edestä irti, kun oli jäänyt ketju jumiin sinne, niin tällä saa pestyä tassujen lisäksi myöskin ihmisen sormet. Nyt sen kunniaksi syödään kyllä keissät. Hyvä aatos. Joo, ennen kuin nämä sulavat tuo aurinko paistamaan. Imesteltiin keissaa Japanissa. Rupes tekee keissaa mieli. Kyllä. Oli semmoiset maisemat. Järjestettiin pari keissaa paikalle. Auringon ihmeellinen vaikutus täällä etelässä, kun se alkaa lämmittämään, niin tulee kuuma. Tänne. Tästä sitten. Perkele! Mitä? Mie en kerennyt polkasta ees. Katsotaan. Lähtee uudestaan. No niin, eikä se hyppäyttää sen liian pitkälle. No niin, katsotaan nyt.
Mutta onneksi tehtiin nyt polkaisemaan pidemmälle, koska... Joo, me kerennyt polkas sen ollenkaan. Nyt saatiin. Noin. Voi perhana. Ai, sieltä on vääntynyt tostakin. Menisikö se vääntämällä suoraksi? En. Vai oliko se vääntynyt jo äsken siellä? Siis niin se on vääntynyt varmasti silloin äsken. Joo. Sen takia se on kahdesta kohtaa ollut. Sen takia se hyppäsi, kato. Siitä katsotaan tää ketju läpi nyt noin niinku muuten. Eli toi pitää vaihtaa nyt siitä. Onneksi mulla on vielä yksi osa. On. Siinä on yksi. Siinä on yksi. Semmonen vaihtoehto, kun vaikka meillä ei olisi näitä. Väännellä en oo suoriksi. Ei kun jos ketju katkeaa, niin sitten tehdään niin, että työnnetään tappi pikkasen matkaa pihalle. Niin, että saadaan irti, mutta ettei tule tästä kokonaan ulos sieltä ja sitten pyydetään toiselta puolelta se sitten sisään. Joo. Mutta sehän ei ole kovin kestävä ratkaisu. Laskipa paljon sulla on vaihteita siellä perässä. Montako niitä levyjä on? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Mitäs tuon kyllä käydä? Ei se auta kun nyt yrittää tehdä se ihme homma, että... Sitten otetaan sitä. Tuonne näin. Sitten... Semmoinen, että... Tuohon. Kokeillaan saada se sitten täältä painamalla täältä. No otas vähän löysetään. Noin. No. Se ei pelaa ihan yhtä hyvin, mutta joku paikka, kun mistä löydetään uudet ketjut, niin nyt et saa vaihtaa pois tuolle pienemmälle ollenkaan. Kiitän itseni ja etustamani yhteisön puolesta. Joo! Toivottavasti se nyt pelaa. Mutta hyvä nyt tietää, että näillä ei tee tässä hommassa nyt mitään, vaan se pitää olla 9-vaihteisen. 9-vaihteisen. Siinä on paksumpi toi ketju. Mä luulin, että se pelittäisi. Joo. Mutta kun se on sitten 10, 11, 12, niin ne kaikki tuolla 12. Mutta sitten ilmeisesti toi on sitten sen verta paksumpaa, että se ei sitten mene. Joo, nyt täytyy sitten katsella, jos löydettäisiin jostakin vielä tommonen, paitsi ensin ravintola, niin sitten jos milloinka löytyy sitten joku pyöräliike. Saattaa olla, että täällä maaseudulla niitä ei ole. Olen nyt isommalle tielle. Jaha. Kauhean iso. Hei, Mitä? Taasko meni? taas meni. Eikä vaihtanut muuta kuin tästä vain normaalisti pienemmällä. Se on paikallaan kyllä. Ketju on paikallaan, joo. Katoppa, siinä saattoi olla kuule nyt semmonen, että... Katsotaan. Nostapa. Hei, miten se nyt pitää tosta mutkalle? Nyt se on tuolta. Tuolta nyt jotenkin jumissa. Voi perhana. Niin se on, hei, se on tippunut tuolta. Se ei ole paikalla se ketju. Voi vittia. Autellaan tohon Joo. pihaan ja meidän täytyy tehdä toinen semmonen virapeli homma. Se kato tossa, kun se ei mennyt
ketju ei mennyt, unohtui laittaa ketju paikalle. Tuota perästä. Joo. Niin se on nyt sitten niinku väärässä asennossa siinä. Katot. Siinä oli just ajattelin, että tässä on, meinasin sanoa, että tässä on niinku pikkusen hämminkiä tässä vaihtamisessa. Joo. Niin en kerinyt sanoa, niin sitten se meni jumiin. Joo. Oi paska. Nyt jos mietitään tätä, meillä lyheni ketju. Silloin kun se menee sitten tonne uloimmalle, tonne suurimmalle rattaalle takaa, eli pienimmälle vaihteelle. Joo. Niin silloin se tää vetää tänne liian eteen tänne. Joo. Se ei sit niinku se ei mahdu pyörimään. Tai siis se niinku. No, eli liian pienelle vaihteelle ei saa laittaa. Ei saa laittaa nyt. Ennen kuin saadaan uudet ketjut. Joo. Joo, no niin. Pitää vielä purkaa tuota fillaria. Tuli vahingossa lyötyä toi sisimmäinen ratas niin väärälle puolelle. Irrotetaan vielä rattaat jossakin ja sitten yritetään jostain löytää uusi ketju. Ja sitten pitää saada mun puhelin toimimaan. Tänään vähän vastustaa. Joo. En olisi kyllä arvannut, että tossa noin lähdettiin katsomaan niin 5 kilometrin päässä polkupyöräkorjaamo. Niin sieltä me saadaan varmasti uusi ketju. Ja sitten saadaan, siihen voi ammattimies laittaa katsoa kaiken, että ne on kohillaan, että sitten ei tule tommosia virhekorjauksia, niin kuin tuossa tuli äsken itsellä tehtyä. Eli siinä nyt meni toi eturattaista sisään pienempi, niin meni väärälle puolelle. Mä en tiedä, miten se oli sieltä siihen lipsahtanut, koska mä en sitä millään saanut sinne taakse, millä se mun mielestä kuuluu. Mutta mä ajattelin, että jotenkin tuli ajatteluvirhe. Mutta semmoista se välillä. Otin vähän matkaa takaisin päin ja mennään nyt tonne joellen toiselle puolelle, mistä ainakin teoriassa löydettiin pyöräkorjaamo. Niin, nyt täällä onkin sitten ihan kylän näköinen paikka. Veikkaan, että täältä löytyy ruokapaikkakin sitten täältä samasta paikasta. Ei ajeta nyt tänään sit sinne, minne oli niinku haaveillut. Mennään nyt eri tahtiin sitten. Tämmöstä tämä reissaaminen on ja sille ei maha mitään. Mutta onneksi meillä tässä on sitä aikaa ja meillä on vielä mahdollisuuksia tehdä vaikka minkälaisia muutoksia suunnitelmiin, että ei tässä nyt sen ihmeempää. Kyllä tää jossakin Suomessa olisi vähän hankalampaa löytää tälle. Ei 5 kilometrin päästä ei löytyisi kyllä. Pitäisi olla aika hyvä tuuri. Pyöräkorjaamo. Saattaisi olla hyvä tuuri meilläkin, mutta tonne nyt oli 15 kilometriä seuraavaan. Että Tämä mennään naksahtelee siihen malliin aina, joo. Vaikkei vaihakaan. Niin. Joo. Joo, toivottavasti siellä ei ole tuolla takavaihtajassa käynyt mitään. Että Määränpääsi on oikealla. jaha, missähän täällä nyt on sitten se? Ei kyllä näytä yhtään pyöräkorjaamolta. No ei tässä kyllä nyt. Siinä on Yamaha. Ei kun se ei. Onko se toi? Niin on kiinni. Katsotaan nyt sitten, onko täällä muita. 500 metrin päässä on sitten kanssa yksi. Mennään sinne. Tuo taisi olla vain niinku skootterikorjaamo. Joo. Ainakin kyltäistä päätelle. Joo, kyllä. Katsotaan, toivottavasti tää on oikeesti polkupyöräkauppa, minkä nyt menee. Että sen bike-shopkaa arimaskaa. Bike-shop. Monta arimas. Koko tää. Arigato. Bye bye. Bye. Mutta tää nyt oli ainakin paikallisten mielestä pyöräliike. Kaikki kaupat näyttää olevan kiinni, mutta tuossa luki, että se on 5 saakka auki, että josko se olisi oikeesti auki. Niin, se on tossa. Onko se kiinni? Vai ei? Ei. Tämähän oli
ei löytynyt apuja pyöräkorjaamosta, liikaa vaihteita. Eli sille ei ollut tuommoista ketjua. Ja nyt yritetään löytää hotla ja jäädään siihen ja kokeillaan, jos siis meidän pyörävokraamon kaveri saisi meille tilattua sitten uuden ketjun siihen. Nyt päätettiin sitten jäädä tänne kylään ja täällä nyt sitten tuossa naapurissa hostelli, ainoa paikka mistä löytyy majoitusta, niin sinne on sitten jonkun tunnin päästä sisäänkirjautuminen ja nyt päätettiin sitten ensin syödä ja sitten vähän korjataan lisää fillaria ja tässä nyt sitten kävi sillä lailla, että ollaan hostellissa yötä, ei löytynyt varsinaista mitään tuommoista hotellia. Ainut hotelli, mikä löytynyt, oli kiinni ja Vesan pyörällä nyt ei siis voi ajaa, sitten löytyi sieltä kolmas kohta, mistä se on mutkalla se ketju. Eli ketju menee nyt sitten vaihtoon ja ketjuahan ei löytynyt tästä kylästä. Kannattaa tehdä näköjään YouTube-videota kerrankin. Sieltä tulee nyt Osakasta saakka se pyöräfirman ja vuokraamon kaveri niin uuden ketjun kanssa tänne ja vaihtaa sen sitten huomenna. Niin sitten päästään jatkamaan matkaa. Toivottavasti siinä ei ole siinä Vesan pyörässä mitään oikeaa vikaa, mutta täällä on myös tommonen samanlainen lamppu kuin oli viime yön hotellissa, missä en saanut sitä lamppua sammumaan. Mutta täällä on sitten niinku, täällä on tämmönen, kato, haha, dadaa, tällaista ei oltu keksitty, vaan siellä oli pelkästään tää, jota mä en huomannut. Ja tällä saa sitten vaihdettua tonne kaiken maailman väriä ja mitä kaikkea sinne saakin laittaa. Kato, sieltä tuli sininen. Ei olla tämmöisellä punaisten lyhtyjen alueella, vaan ollaan oranssien lyhtyjen alueella. Ne ei ole vielä syttynyt, mutta kohta ne syttyy, koska aurinkohan on juuri tippunut tonne taivaanrannan taakse. Iski taas nälkä. Käytiin tosissaan syömässä siinä. No se on tossa ihan naapurissa, niin, mutta sillä ei pysynyt pitkään nälkä. Oli semmoset, että en yhtään ihmettele, miten japanilaiset ovat hoikkia. Kyllä semmoisella annoksella pysyy hoikkana. Hyvää oli, mutta kovin pieni. Oli melkoinen suuri tämän ruokapaikan suhteen. Mehän sitten otettiin ihan suoraan vain lähin ovi tuosta ton meidän hostellin alakerran viereinen ovi. Tultiin siitä sisään ja kävi ilmi, että meidän hostellihan pyörittää sitten tämmöistä ravittelijaa tässä, missä nyt sitten itse kokataan. Se oli valmista. Sehän oli maalinko taustasta. Joo. Se oli ihan se hyvä. On kyllä hyvä. Hyvää lihaa. Vahvasti näyttää siltä, että tää Jannu saa meiltä isommat rahat ruuasta kuin mitä se sai majoituksesta. Huomattavasti. Joo. Mutta on kyllä hyvää. Tää on hauska, kun tästä oltiin keskusteltu, että tämmöiseen paikkaan pitäisi päästä, missä saa itse grillata, kun se on täällä niin tää juttu, kun pöydän keskellä on tämmönen grilli. Ja sitten me pyörän hajoamisen myötä jämähdettiin tämmöiseen tuppukylään tänne ja oltiin vähän sen, että löytyykö tätä ruokapaikkaa niin ollenkaan. Niin täältä löytyi just semmonen, mitä etsittiin ja ei täällä missään hinnankiroissa ole. Muutama tonni. Niin, se on aina tonni per yksi lihalaji tai 1,5 tonnia, mutta ei paha. Lakkapakua ja sirloinia vai? Niin,
Niin me ei otettu sitä viimeksi vai? Ei minusta. No niin otetaan sitten. Otetaanko sitä tausta? Joo, otetaan beef liver. Maksaa laitetaan sinne nyt. Semmonen riski tässä on kyllä, että jos tuosta noin niin menee noin niin suht napakkaan tahtiin, niin käypi sillä lailla, että suu syö enempi kuin maha vetää. Nythän tää on vielä sitten tänään, kun ollaan pyöräilty niin vähän, niin nyt vedetään tää hirveä satsi. Että... Ja näyttää vahvasti siltä, että pyöräillään myöskin huomenna vähän, koska on luvattu kaatosadetta, että katsotaan kuinka pitkälle päästään. Onhan meillä tuolla sukellusvehkeet mukana. Nyt täytyy kyllä sanoa, että mä olin tässä sanonut, että alkaa olla aika täysolo jo. Mutta sitten viimeisen otettiin tätä Wagyu härkää tähän nyt sitten ja on aika hyvä kuule. On muuten mureita. Tämä on aivan hampaattoman ruokaa. On kyllä ihan mahtavaa. Just ennen kuin maistettiin tätä, mä sanoin, että kun nyt tässä oli jotenkin vähän kuitupitoisempaa. No tää tuli. Tässä ei kyllä kuitua ole yhtään, mutta on mielettömän hyvä. Ihan järjettömän hyvä tuuri tämä. Oli kyllä. Joo. Tuli kyllä niinku puskista. Aivan todellakin. Ja sitten tää on just tälleen, jos mietitään tälleen pyöräilijää, niin mäkään en ole vielä jaksanut edes vaatteita vaihtaa, kun on ollut niin huonosti nukuttuja öitä, niin tänne pystyy tulemaan tälleen näin niinku hikisissä pyöräilykamppeissa. Että. Joo, tämä patti ettei suljetun oven takaa, että meidän ei tarvitse hävetä ihmisiä eikä ihmisten meitä. Kyllä. Ja. En ois arvannut niin hyvää wasabia, että tähän joutuu syömään tälleen kaikki wasabi pois. On kyllä, tää on niinku oikeeta wasabia eikä mitään semmoista soosia, mitä Suomessa tulee niitä putkiloissa, missä ei ole wasabia ollenkaan. Vesalla on mustapapujäätelöä ja mulla on matchajäätelöä. En osaa sanoa kumpi on parempaa, molemmat on hyviä. Mutta se ei ollut kuitenkaan tämä maksajäätelöä. Ei ollut maksajäätelöä. Vesa kuuli, että mä tilaan maksajäätelöä, mutta se oli matchajäätelöä. Järkytyttiin laskusta kyllä. Ai. Oli kyllä. Siis herra jumala. Kyllä nyt oli kyllä. Tonne taas vedisi Se oli 10 700. Eli se oli, mitä se on, 66 euroa kun se oli. No niin, 33 euroa per nuppi. 33 euroa per nuppi. Ja eihän sillä olisi saanut kuin paikallisessa niin pihvin ja vettä juotavaksi. Ja näillä näkymin huomiseen eli ensi videoon, että katsotaan, jos fillari saadaan kuntoon, niin mehän ehditään vielä samaa reissua ajamaan tästä eteenpäin oikein hyvin. Ei kun morjesta. Ja joo, tykkäilkää ja kommentoikaa ja seuratkaa. Niin uudestaan vaan, heippa!